helvetti ekalla. Tässä on meidän lumiskede-testi. Meillä on tässä Tiikan lumiskede, Backhillin lumiskede. Sitten meillä on tämmönen vähän muita parempi Ambitionin lumiskede. Ja katsotaan, että millä näistä lähtee flippi helpoite. Aloitetaan tästä Tiikasta. Katsotaan, että lähteekö flippi ekalla. Vähän jännittää kyllä. Kyllä. Kyllä se meni ekalla. Sitten mennään tähän Backhilliin. Sekin meni ekalla. Tiikana tää paras Ultsin Ambition. Kaikki meni flippi ekalla. Täytyy kyllä sanoa, että mä oon yllättynyt tähän lopputulokseen, koska nää on niin erilaiset lumiskedet, mutta jokaisen meni flippi.